No niin, morjesta, morjesta ja tervetuloa kanavalle. Hei, nyt ollaan lähdössä tuonne Pornaisiin ja siellä semmoiseen paikkaan kuin bar, cafe, kesämopo vai oliko se toisinpäin? No mutta kuitenkin Pornaisiin ja kesämopo. Siellä on pientä hampurilaissettiä luvassa ja semmoista oikein maistuvan näköisiä kuvissa burgerit ja laadukkaista raaka-aineista on valmistettuja. Elikkä nyt lähdetään testaamaan kyseisiä tuotteita. Sää tänään Askolan suunnilla on tämmönen -3 pakkasta ja utuinen semmonen talvisää. Mutta joo, ei mitään. Ajellaan tonne ja katsotaan sitten tuota paikan päällä uutta videoa. Moi siihen asti. No niin, morjesta, morjesta ja tervetuloa kanavalle ja tervetuloa tänne Pornaisiin bar kesämopo cafe. Elikkä mä oon tullut tänne kuvaamaan videoa. Täällä on hirvittävän hyvän näköiset riistaburgerit. Näytetään se tosta. Oi, on muuten hieno. Tää on riistaburgeriateria. Ja tässä on pekonia ja sitten on riistapihvi ja oi, kaiken näköistä herkkuja. Juomana Coca-Cola. Ruvetaan maistelee miltä maistuu. Täällähän on tänään lasten lauantai, eli täällä on tämmösiä happeningeja aina järjestetään. Ainakin talviviikonloppuisin. Täällä lapsille paistetaan makkaraa ja Veijo Watkins on tukemassa toimintaa.
potkin sillihan tukku siis. Oi oi, on hienoja, hyviä ranskalaisia tällaisia veneitä. Ne on rapeita ja oi, tosi maistuja. Mutta, no, syödään tästä nyt vähän ranskalaisia ensin. Moi. Täällä on tämmönen aitta, sisätila, jossa on mukava syödä ja tää on lämmitetty. Täällä on tämmönen lämmitin pöhisee. Eihän tää niinku tää ei eristetty aita, kyllähän täällä niinku silleen viileä on, mutta tarkenee syödä paremmin kuin tuolla ulkona. Ja ulkona kesällä mainiot terassit ja hirveän mukavia mutkateiden varrella, jos sattuu tulemaan moottoripyörällä. Tämähän on auki, tänne saattaa tulla muitakin, että hälinää voi tulla, mutta ei. Täällä ei nyt tällä hetkellä ole ketään muita kuin minä. Mutta joo, tuossa oli pihalla vähän lapsia ja semmoista, ja ne oli heti kiinnostuneita kuvaushommeleista. Mutta joo, hyviä nämä on, tosi hyviä. Mä tykästyn. Mä en vissiin ikinä itse syön tämmöisiä ranskalaisia. Oi että, suosittelen. Tulkaa ihmeessä käymään aukioloajojen puitteissa täällä. Ja Facebook ainakin on hyvä. Sinne tulee tiedotteita joka päivä, että miten on auki. Jos tulee jotakin poikkeuksia aukioloaikoihin ja silleen, niin kannattaa sieltä seurata. Oi joo, tuo hampurilla on kyllä niin hyvä näköinen, että miten mä rahkin sitä särkää. Muistathan tilata kanavan ja kiitos kanavani jo tilanneille. Ja ne, jotka mahdollisesti täältä tilasivat tänään kanavan, niin kiitos. No niin, ruvetaan katsomaan, mitä tää pitää sisällä. Oi että, täällä on punasipuli ainakin. Ja. Saisinkohan mä leikattua tästä silleen, että mä voisin näyttää tätä. Ei varmaan kyllä onnistu. Tää on niin. Ai että. Mä yritän tänään syödä vähän siistimmin. Oi. Tämä on yhtään sitä leikattu. No on sitä yhtään leikattu. Kyllä on täyteläinen ja oi. Mä syön tänään hei peitellä haarukalla hei. Itse on suuri punasipuli ystäväni. Mun mielestä hampurilaisessa pitää olla punasipulia. Oi että on hyvä. Oi että on hyvä. Hei, suurena hampurilaisen ystävänä, niin. Ja pihvi, voi että. Voi että. Nyt suuri suositus, taisin kyllä jo sanoakin, niin. Bar Cafe kesämuku.
Ainakin burgerit on. No. Kohtuullisen iso pihvikin. Ja kattokaa tätä kypsystä. Oi että. Tekis mieli vielä testata porilainen. Tää täällä on ilmeisesti kahta eri porilaista. Burgeri on tosi tuhti. Pihvi on varmaan 200 grammanen. Mitenkään siis en lähtenyt tekemään mitään mättöhaastetta. Lähdin vaan maistelemaan ja herkuttelemaan, kun näin listalla riistaburgeri, niin burgerithan mua kiinnostaa tosi paljon. Kyllä tämänkin burgerin rankka on kyllä tosi korkealle, koska riista ja sitten tää on niin täyteläinen ja tässä on niin hyvät raaka-ainekset, että ja lihan huomaa, että on laadukasta. Tästä tulee normisyöjälle ihan maha täyteen. Kun on varmaan pihvilläkin painoa se 200 grammaa ja muut pörskeet päälle, niin kyllä mä uskoisin, että kyllä 400 yli grammaa mennään koko annoksen painoon. Oli kyllä oikeesti tosi hyvää. Ai että, suosittelen paljon ottamaan burgeri ateen. Ihan mikä tahansa. Mutta mulla oli riistaburgeri. Niin, ehdottomasti suosituksen arvoinen. Jaha, lähettäisikö hakemaan? Nyt mä kävin tilaamassa pari porilaista. Elikkä täällä on semmonen kuin pornaisten porilainen. Elikkä se on niinku cheddar juustolla. Kumpi se näistä nyt? Toinen on perille. Tää on porraisten porilainen. Täällä on niinku cheddarjuustoa ja maistetaan. Kyllä oli älyttömän hyvä tuo riistaburgeri, mutta se oli niinku hirven lihasta se pihvi. Oi, rapsakat leivät on hyvä.
paljon. Nyt oli jo porukkaa tuossa ulkona. Oli niinku lasten lauantai, niin makkarahinta taisi olla 50 senttiä, niin ei oo paha. Oi oi. On hyvä. On. Tää porilainenkin, niinku, mä en oo hirveesti porilaisia syönyt, mutta on kyllä joskus, mutta kyllä tää jotenkin tää tsetteri tekee tähän sen oman lisänsä. Tervetuloa vaan. Ei häiritse. Ei häiritse, mä kuvailen tässä, niin ihan saa olla ihmisiä paikalla. Ei siellä oikein hirveen kauan viitsi. Onhan vähän viileempää. Joo, tää pornaista porkeri on. Tää ei kuin porno. No niin, ja tervetuloa voiceoverin pariin. Me petellään tässä pikkusen voiceoverina, koska tähän tuli vähän porukkaa tähän ruokailupaikalle, niin ei niin kuin viittinyt hirveästi siinä niin höpötellä, kun niillä oli kaikilla omia juttuja. Ja eipähän niiden jutut sitten tule kaiken maailman tietoon. Ja eivät ehkä halua ääntänsä kuuluville. Mutta joo, ei mitään, niin tässä on tämmöistä porilaisen syöntiä. Ensin oli tuommoinen pornaisten porilainen, jossa oli cheddarjuustoa mukana. Ja sitten on toinen porilainen, vanha ajan porilainen, joka on ihan käsittääkseni normi porilainen. Porilainenhan tehdään tuohon paahtolevän väliin käsittääkseni se alkuperäinen porilainen. Ja olen myös nähnyt niitä tehtävän tuohon hampurilaissämpylän väliin. Mutta joo, eihän siinä mitään. Torjos tämä ääni vähän kaikuu, kun tämä mikki on pikkusen surkeilla mun headsetissä. Niin eihän siinä. Muistakaa ottaa kaikki somet haltuun, eli Bar Cafe Kesämopo Facebookissa on hyvä tiedotusväline, josta löytyy aikataulujen muutoksia, jos sattuu niitä tulemaan ja kaikkea tämmöistä. Ja tapahtumia piisaa sitten siellä. Ja sitten tietysti meikäläisen tilaukseen ja molempien kesämopojen ja meikäläisen instat ja sun muut. Mutta joo, ehdottomasti suosittelen erittäin hyvän mutkatien varrelle, jos moottoripyöräilee ja miksei autoileekin, niin semmonen ja maaseudulla ja kaunis paikka. Mutta ei siinä, mä jatkan syömistäni, kuunnellaan me ruokailumusiikkia tuossa työnin aikana ja sitten mennään ottaa ehkä sen jälkeen vähän jälkiruokaa. Katsotaan tilanne sitten. Mutta ei muuta kuin moi moi! Thank you.
niin. No niin, kiitos kaikille, kun olette mukana. Olipas kiva tuolla olla, vaikka on vähän talvina ja vähän viileä olikin, mutta olipas mukava ja lämminhenkinen paikka ja hyvät ruuat ja silleen. Ensi kesäksi on luvassa kans jotain pientä, en tiedä vielä sanoa, mutta suunniteltiin jo omistajan kanssa jotain pikkusta, niin katsellaan. Mutta hei, ehdottomasti hieno paikka ja kesällä varsinkin tosi, tosi hyvä paikka ja moottoripyöräilijä etenkin on tämmönen mutkatie, tosi hyvä, Nikkilästä Pornaisiin menee mutkatie, niin sen varrella siinä pysähtyy nauttimaan terassilla kahvet ja jos ei aja moottoripyörällä, jos on muuten liikenteessä, niin vaikka nappaa siitä oluset ja sillä lailla. Mutta joo, oikein mukava oli tehdä videoa ja kiitos paljon yhteistyöstä Kesämopo Bar Cafeen kanssa ja Timppa. Kiitos. Ei mitään. Seuratkaa Kesämopon somet Instassa ja Facebookissa ja meikäläisen YouTube tietysti täällä YouTubessa. Ja kiitos kaikille. Moi moi!